Kisa käyty. Viimeinen sija 31 ajalla tuli. Ei mitään häppästä, mutta tämmöistä perussettiä. Täällä ollaan tunnelissa ja lähdetään kotille verryttelemään ja poispäin. Tää on mikro. Joo, kyllä mä näen, joo. Jees. Siinä on lahta tullut nyt. Kova kisasuoritus takana. Kovemmat hapot kuin meillä luultavasti. Niin. Meillä on lähinnä 10, niin tässä voi lähinnä 20 niin hapotettu. Niin. Täällä näin hullemmilla ollaan. Ensimmäinen, toinen ja viimeinen maaottelu luultavastikin meikäläisen uralla. Niin. Miten niin? No meinaako, että metsi pääsee vielä joskus toisten. No miksi et pääsis? Taas on vaan huono. Se on totta. Se on parantaa. Se on kymppiä pidempiä matkoja. Sä oot jo selvitys tällä on. Joo, ne on totta. Sä oot muuten minkä vissi vanhin kestävyys. Joo, voi olla. Eli sit Laura lasketaan. Niin joo, joo, se on 39-vuotias. 3.05 oli metsi, mä vahti 3 minuuttia, oli ihan liian kova, en mä pystynyt siihen. Yksin puskin 30 ja 52. Melkein sama kuin Kalevala jossa Lahdessa, että semmoista. Tunnelma oli hyvä ja muuten niin kuin ihan hieno kisa, että olisi pitänyt kovempaa vaan päästä. Tänään sitten palautellaan ja katsellaan huomenna, kun toiset vielä kilpailee. Tämmöinen päivitys täältä näin.